Iltapäivällä tuuli kyllä aika kovasti puruvedellä, vaahtopäänä ja kyllähän tuommoisella pulpettiveneellä meno, niin se alkaa olla siinä vähän rajamailla. Kyllä hyvin selvisi, mutta pohjaonkimisesta ei tahtonut tulla mitään. Kaloja ei oikein löytynyt. Ankkuri ei tahtonut pitää ja ynnä muuta. Mutta tämmöistähän tämä kalastus välillä on, että välillä saa ja välillä ei, mutta toivoisin tässä, että sattuisi itsellekin semmoinen kunnon ahvenmälli vielä tässä tänä syksynä. Saa nähdä. Nythän me lähdetään sitten kalaharrit tulevana lauantaina 28. päivä niin Lohjalle laituripilki Suomen mestaruuskilpailuihin ja 24 henkeä meidän järjestämä yhteiskuljetus ja 24 henkeä lähtee. Ja taitaa olla 6 eri seurasta.